Terve, terve kaikki Futurecastin kuuntelijat. Tervetuloa uuteen jaksoon. Mun nimi on William von der Isa Krauti on Suomessa, mutta karanteenissa. Eli toisessa vielä studiojaksot saa antaa odottaa itteensä. Mutta moi Isa. Morjes Vili, täällä mä oon. Mä en ole lukenut kaikkia näitä kirjoja, jos joku alkaa lu luulemaan, että mä oon näin fiksu ihminen, mutta en oo. Mä oon täällä meidän kellari jossain paikassa, en kerro missä, koska mä en tiedä, <laughs> mä en tiedä kuinka stalkereita mä kuuntelijat on. Mutta täällä mä oon. Kiva tähän jaksoa taas pitkästä aikaa. Tota, Ö, öö, ollut vähän lomaa, öö, mutta vihdoin on kiva päästä tänne takaisin tekemään jaksoja. Kyllä. Tosi jääs. Ja hei, muistutuksena käykää Futugast ja seuraamassa Instagramissa siellä. Nyt te pikkuhiljaa taas aktivoidutaan ja sinne tulee tavaraa, niin sinne rakennetaan yhteisöä. Mutta Dennis Galkin, tervetuloa vieraaksi. Kiitoksia. Haluatko kertoa alkuun ilman, että mä edes yritän, että kuka sä oot ja mitä sä teet? Mä oon Dennis Galkin. Mä oon ryn Puheenjohtaja nyt ollut tokaa vuotta. Aloitin kivasti korona-aikana. ja Täällä on sitten puhumassa siitä, että mitä on skeptisyys ja mitä on olla skeptikkona. Kyllä. Osuiko tarpeeksi oikeaa tämän kutsun kanssa? Niin mä luulen, ainakin aiheet kuulostaa hyviltä ja mielenkiintoisilta ja ennen kaikkea ajankohta silti tärkeiltä. Uh, Mutta mikä on skepsis? Mä tiedän skepsiksestä oikeastaan aika vähän. Mä oon ollut skepsis Facebook-ryhmässä jäsenenä ehkä, en mä tiedä nyt pari-kolme vuotta ehkä, jos ulkomuistis pitäisi sanoa, ja seurannut sille passiivisesti välillä keskustelua sieltä ja huomannut, että sinne tulee erilaisia kysymyksiä ja keskusteluavauksia, ja siellä tosi aktiivisesti se, se yhteisö kommentoi ja, ja, väittelee keskenään, ja, ja tota, siellä on ollut ihan mielenkiintoista. Tämä tuntuu olevan paljon asiantuntevaa porukkaa, ja nyt on perehtynyt sitten niin, niin pitkälle, että ketä ne ihmiset oikeasti on, mutta, tota, mutta skepsis on, on varmaan muutakin kuin tämä Facebook-ryhmä vaan. Kyllä, ja itse asiassa me halutaan usein myös painottaa, että Skepsiksen Facebook-ryhmä ei ole sama asia kuin Skep Ske Skepsis-yhdistyksenä. Muistelisin, että Facebook-ryhmässä on yli 20 000 jäsentä ja yhdistyksessä on noin puolitoista tuhatta jäsentä. Eli siitä jo voi päätellä, että se valtaosa Facebook-ryhmän jäsenistä eivät ole skepsis jäseniä. Mutta... Skepsis ry on tieteellinen yhdistys, muistaakseni se on perustettu 87. että alkaa olla jo suhti jäkäisyhdistys ainakin on niin meidän omasta mielestämme, ja meidän semmoinen visio tai tavoite, sääntömääräinen tehtävämme on edistää paranormaalien ja tämmöisten ihmeellisten ilmiöiden tutkimusta Suomessa, Pitää nyt tässä kohtaa jo myöntää, että meidän kokoinen yhdistys ei hirveästi edistä tieteellistä tutkimusta Suomessa, mutta vähintäänkin me ollaan kiinnostuneita siitä ja pyritään sitten myös seuraamaan ja tekemään tiettäväksi kaikenlaista informaatiota, mitä näihin, näihin asioihin liittyy. Ja se meidän näkökulma on ihan nimensä mukainen skeptinen eli epäilevä. Kyllä. Ja onko se nimenomaan se, siis se lähtökohta tota, ää, se, että, että tota, ää, paranormaaleista ilmiöistä, eli onko se lähtökohta se, että niin haluat edistää sitä tutkimusta ja, ja jotenkin osoittaa, että, että, ne ei ole olemassa vai, vai osoittaa, että ne on olemassa <laughs> Skepti, skeptis, nimen, tai skeptis nimen, nimen, perusteella, niin, niin, kuulostaa siltä, että lähtökohta on ainakin skeptinen näitä ilmiöitä kohtaan. No kuten sanoin, että ollaan tieteellinen yhdistys, niin silloinhan tavoitteena ei pitäisi olla osoittaa, että joku on olemassa tai ei ole olemassa, vaan selvittää, miten asia on. Mutta sitten tieteeseen myöskin kuuluu tämmöinen lähtöolettama siitä, että mikäli asiaa ei ole osoitettu olemassa olevaksi, niin oletetaan, että sitä ei ole. Eli tämmöinen jonkinnäköinen Ockhamin partaveitsi. Et pyritään, tiputtamaan ikään kuin kaikki epätodennäköisyydet pois siitä ja keskittyä siihen, siihen, mikä on todennäköistä. Kyllä. Niin vähän tämmöinen, että... Oh. To... niin, sano vaan. Ah, niin, anteeksi, niin, to, to, to oli hyvin niin selkeytetty mun mielestä toi, koska siis skeptisyyteen äh, tai sitä mielletään usein sama, niin kuin vastakohdaksi monelle muulle tämmöiselle niin uskomukselle tai uskomus, tyypille. Ikään kuin se olisi niin kuin, ikään kuin sille, mutta eikö skeptisyyden niinku tarkoitus on nimenomaan olla mahdollisimman neutraali, mahdollisimman ennakkoluuloton lähestymistapa ja suhtautumistapa johonkin ilmiöön, joka niin kuin, yrittää mahdollisimman objektiivisesti ja tieteellisesti tasapainottaa sen tota, väittämän niin kuin, tota, väittämän tavallaan arkisuuden tai, tai, suuruuden suhteuttaa sen niin siihen todistusmäärään tai todistusaineistoon? Niin kuin mahdollisimman neutraalisti suhtautua asioihin. Joo, toi oli aika mielenkiintoinen näkö, näkökulma. Mä en ainakaan haluaisi sanoa, että mitä sanaa sä käytit? Sulla oli ne, ne, neutraalius, objektiivisuus ja oli vielä joku. Joo, mä, se, mä yritin niinku en, tätä. Ennakkoluulottomuus nimenomaan. Joo. Mä yritin suomentaa tätä äh, Saganin Extraordinary Claims Require Extraordinary Evidence äh, tota, tota, äh, lainausta, jo, jonka voi siis myös, josta voi niinku päätellä sen, että on olemassa niinku spektrumi, on olemassa tavallaan eri, eri väitteitä, jotka on niinku eri lailla absurdeja tai erilailla arkisia, ja sitten ni, siihen, tota, niihin pitää suhtautua tavallaan niinku, no Sillä tavalla, mihin, mitä ne vaatii, ja sitten niihin asioihin, ö, tota, riippuen siitä väittämästä, niin todistus niin kun taakka on, on, on niin, erilailla. Eri siis, niin. siis just näin, että, että mitä uskomattomampi väite, niin sen uskomattomammat todisteet pitäisi olla. Et siinä mielessä toi ähm, taas meni ohi se. Niin, se ennakkoluulottomuus, kun se on ehkä sana, mitä mä en haluaisi nimenomaan käyttää, sillä se ehkä se ennakkoluuloisuus on itse asiassa ainakin suomen kielessä kuulostaa sopivammalta kuin en ennakkoluulottomuus, sillä ennakkoluuloton, kyllä äkki alkaa miettiä, että kyllä ennakkoluuloton alkaa ajatella, että no ehkä kaikenlaiset yksisarvishoidotkin voivat olla tehokkaita. Mä en semmoista haluaisi kannustaa, vaan ehkä enemmänkin lähtee siitä, että mahtaaks olla noin, se on niin hyvä lähtökohta, ja siitä lähtee sit ikään kuin rakentamaan sitä, että no ehkä se onkin noin kuitenkin, vaikka vähän epäilyttikin aluksi. Niin, jotenkin tuntuu, että, että se on aika hyvä lähtökohta. Ää, tai niin kuin enemmän pitäisi pysähtyä ja, ja, ja niin kuin kysyä nimenomaan, että voiko se oikeasti olla totta. Joo. Koska nykymaailmassa on aika paljon tilanteita ja, ja asioita, jotka ehkä kuulostaa vähän liian hyviltä ollakseen totta, ja aika usein myös loppupeleissä on sitä. Joo toi muistaakseni James Randi, tämmöinen amerikkalainen merkittävä skeptikko, nykyään jo edesmennyt, äh, totesi, että ähm, pitää olla äh, avarakatseinen, mutta ei niin, niin avarakatsainen, että aivot putoavat ulos. <tos> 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 Nimenomaan. Ja se on hyvin sanottu. Ja se on mun mielestä tosi hyvä, sellainen raflaava väitekin, että ennakkoluuloisuus on välillä hyvä asia. Joo. Tai siis, että, on hy että niin kuin ennakkoluuloilla on joku niin kuin funktio. Kyllä, Kyllä, se on mielenkiintoista. Haluaisitko puhua enemmän siitä, että mitä, ennakkolu mitä roolia ennakkoluulot voi tota, pelata niin kuin hyvässä määrin ja millä tavalla, minkälaisia niin ennakkoluuloja, missä, missä vaiheessa ennakkoluulot menee tavallaan pieleen? No, pitäisi ehkä just niin kuin puhuttiin tuossa spektristä, Eli olla jokin spektri, että missä kohtaa jonkun väittämän päästään läpi ihan tosta noin, noin vaan, ja missä kohtaa sitä lähtee epäilyttämään. Aikana yksi kaveri sanoi, että urheilutuloksia, hän ei, hä, hä, hä. hän ei hirveästi epäile. Jos lehdessä lukee, että uusi maailmanennätys 100 metrin juoksussa on 9 sekuntia jo, jo jotain kymmenyksiä päälle, niin varmaan se on sitten noin. Mutta sitten kun aletaan väittämään, että uusi materiaali ei reagoi lämpöön, niin alkaa epäilyttämään, että, kyllä niin kuin, että eikö ne tosiaankaan reagoi lämpöön, että voiko se lähettää avain niin tuonne aurinkoon ja sille ei tosiaan käy mitään siitä. Niin jos joku tosiaankin kuulostaa uskomattomalta, niin ehkä se sitä on. Sitten toinen niin tähän ehkä asiaan liittyen se, että se ennakkoluuloisuus voisi olla myöskin sitä, että me ei väitetä mitään, siis lähtökohtaisesti skeptikko ei väitä mitään. Ei meillä ole kompetenssia esittää väitteitä liittyen oikeastaan mihinkään tieteenalaan, ellei nyt sitten se skeptikko satu olemaan sen jonkun oman tieteenalan erityisasiantuntija, vaan enemmänkin kysyä, että kyseenalaistaa. Juuri mitä sanoit, mahtaaks olla noin. kyllä. Joo, ja jotenkin tuntuu, että, että, ne akateemikot tai, tai niin kuin akateemisesti koulutetut ihmiset, niin aika useasti lähestyy mon, monta asiaa näin. Mä, mm -hmm. jos, jo, to, niin kuin tulee paljon sellaisia tilanteita, missä, missä itse ehkä niin kuin helposti tai huomaa, että niin kuin, Tavallaan arki on, on suht kiireistä ja kova tempoista ja syötätä tulee joka suunnasta. ja Se on tosi helppo nimenomaan jättää se filteri vähän pois ja, ja tavallaan hyväksyä asiat ilman, että ilman että niitä tutkii sen enemmän. Ja, ja, tuota... ja se on tervettä. Siis, hmm. si, siis tuo on aivan ok, eikä skeptikot on poikkeus tässä. Mä en ole myöskään poikkeus, että varsinkin iän myötä alkaa tulla semmoista, että mä en vaan tiedä. Et jos joku kysyy minulta jotain, niin mä vaan vastaan, että en mä tiedä. Ei, se voi olla noin, se voi olla eri tavalla, mutta, mutta sitten niinku semmoinen terve järki yleensä just niinku sit liittyy siihen, että jos joku kysyy multa, että voiko selkärankan suoristaa painelemalla sitä. Mä en tiedä, mutta kuulostaa uskomattomalta on aika usein sit se, se mun vastaus. Kyllä, ei, nimenomaan. Ja se on ehkä hyvä selvennys, että ei, ei nyt, se on varmaan, se on, se on raskasta ää, kävellä ympäriinsä ja elää silleen, että koko ajan on se filtteri päällä ja kyseenalaistaa kaiken, mitä tulee, Joo. koska kyllä niin kuin tietyt asiat pitää ottaa niin kuin ikään kuin vähän face valueina kanssa, että, niin kuin, että elämä, elä, elämä ylipäätänsä sujuu. Mutta sitten on varmaan paljon sellaisia tilanteita, etenkin niin kuin päätöksentekotilanteissa tai, tai niin kuin vastaavanlaisissa tilanteissa, missä olisi tosi hyvä, jos joku ainakin siinä ryhmässä Äh, kyseenalaistaisi sen tiedon, mitä siinä pöydällä on, tai kyseenalaistaisi sen, sen ryhmän mielipiteen, ja ainakin haastaa sen se silleen, että siitä argumentista tulee vahvempi ja moniulotteisempi. Koska jos kaikki on vaan silleen, että näin se varmaan on, ja kukaan ei oikeastaan ole tutkinut asiaa, mm. niin yleensä tulee aika huonoja tuloksia ja päätöksiä. Ja, ja se, on, se on jännä. Mä just aloin kuuntelee Daniel Kahnemanin uutta kirjaa nimeltä Noise, ja siinä puhutaan, puhutaan niin osittain tästä ilmiöstä kanssa, miten, miten voi olla tota. Niin kuin isoja isoja eroja organisaation välillä ja siitä myös, miten niin kuin tavallaan tehdään päätöksiä ja miten, mitä dataa hyväksytään ja miten se myös vaihtelee tosi paljon ryhmien ja, ja myös ihan yksilöiden välillä. Ja mä en ole hirveän pitkällä siinä kirjassa vielä, mutta, tota, mutta siinä puhutaan niin kuin osittain tästä samasta ilmiöstä. Joo, toi, toi kuulostaa ihan perustelulta ja fiksulta. Mä en tiedä, tarviiko siinä nyt sit olla erityisesti skeptikko, että jos se ryhmädynamiikassa on se kyseenalaista ja Mä itse uskon, että mä en ole hirveän vahva kyseenalaistamaan, koska mulla enemmänkin tulee voimakkaampana se oman kompetenssin epäileminen. Että mä en koe olevani sillä tasolla, että mä pystyn arvioimaan sen toisen kykyä tehdä, niin kuin, siis hyvä päätös. Tietysti jos, jos mä olen, niin silloin mä voin kyseenalaistaa sitä, mutta Mä luulen, että mulla on hieman keskitaso korkeampi kynnys siihen kyseenalaistamiseen. Nyt jos mä pohdin, onko skeptikot yleensä minkälaisia, niin musta tuntuu, että aika moni on mun kanssa samoilla linjoilla. Eikä meillä yhdistyksen on niinku aktiivikentässä, että ollaan hirveän tietoisia oman osaamisen rajallisuudesta. Niin kyllä. Joo. Mulla tulee mieleen just tuosta niin skeptisyyden arkikäytännöllisyydestä se, että, että skepti skeptisismi kuulostaa hyvältä niin tämmöiseltä ideaalilta niin suhtautumistavalta informaatioon ja uuden oppimiseen ja ylipäätään erilaisiin väitteisiin. Ja jos me otetaan esimerkkinä vaikka joku ö, evoluutio ö, niin tieteenä, niin niin, niin se vo, siihen voi suhtautua tieteenä ja informaationa ja tietona skeptisesti. Mutta siihen vaaditaan, niin kuin te olette jo vähän puhunut tässä, siihen vaaditaan tietty kompetenssi, että osaa ymmärtää ne syyt, miksi evoluutio on totta tai miksi se ei olisi totta, jos se ei olisi totta. Mutta sitten sit, kun mä mietin itseäni, ja varmaan suurinta osaa ihmisistä, ö, skeptikkoja tai ei, niin ne suhtautuu evoluutioon... Ö, niin kuin luottamuksen kautta. Luottamuksen kautta erilaisiin instituutioihin, erilaisiin tieteilijöihin, erilaisiin tota, ö, akateemikkoihin, ylipäätään siihen konsensukseen, mikä tieteestä on syntynyt siitä, että evoluutio on totta. Mä en ole siis lukenut mitään e, tämmöisiä evoluutio, ä, evoluutioon liittyviä artikkeleita ja sinänsä päättänyt itse, että onko evoluutio totta. Mä oon tavallaan lukenut muiden ihmisten analyysejä siitä. Voisiko mua kutsua skeptikoksi tai onko mä, mä, vaan niin vahingossa sattunut oikeaan, kun mä nyt uskon evoluutioon? No nyt, nyt, nyt pistit pahan, että voiko sua Se kutsua? oli vähän vaikea kysymys. Joo, joo, se oli, se, se oli se <laughs> vähän vaikea, että mahtaako mun kompetenssi riittää tuohon vastaamiseen? <laughs> Ei välttämättä. Ei, siis, siis se, okei, se, simppelimpi versio tästä pointista on se, että, että, tota, että eikö skeptikon niin kun, Yksi tämmöinen, jos puhutaan niin kuin ajatteluvirheistä ja siitä, että miten, mikä on niin kuin hyvä syy uskoa johonkin asiaan, niin ei pitäisi uskoa toisen ihmisen sanaan vain siksi, että se on nimellisesti asiantuntija. Että asiantuntijakin Joo. voi periaatteessa olla väärässä mutta, asiasta. Mutta tuohon mutta, mutta mä ehkä tarttuisin sillä, että tuo sinänsä ihan on totta, mutta tuo on argumentti, jota usein käytetään vaikka just evoluutio, kriti, kritiikissä tai tai varokotekritiikissä, että että et sä voi luottaa noihin, että vaikka 95 prosenttia, 99 prosenttia kaikista tutkijoista kannattaa sitä, niin tiede ei ole huutoäänestys, vaan paras argumentti voittaa. Ja mun mielestä tuon yhden prosentin argumentit on parhaita. Ja mä väitän tässä kohtaa, että tämä henkilö yliarvio oman kompetenssin arvioita näiden tieteen tekijöiden argumentaatiota. Ja itse kyllä sillä luotan yleensä sen, siihen tieteelliseen paradigmaan, siihen semmoisen yleisesti hyväksyttyyn tosiasiaan, miten asiat ovat, ellei se sitten koske mun erityisosaamista, joka on itse asiassa tietosuoja-oikeus, niin siinä mä voin todeta, että joku on väärin tulkittua, että mun mielestä asiat on kyllä eri tavalla ja mä perustelen sen jollain tapaa, mutta se on, niinku, se on tosi ohut slice. Ja siinäkin mä jatkuvasti törmään kysymyksiin ja kokonaisuuksiin, joista mä en ymmärrä ja mä koen ne hirveän vaikeaksi ja mä joudun vaan luottaa jonkun muun tekemään tulkintaan. Mm. Joo, se on mielenkiintoista miettiä, että oliko järkevää kysellä Galileo, silloin kun Galileo, ennen kuin Galileon teoriat oli tavallaan todistettu tai yleisesti hyväksyttyä, mm. niin oliko silloin järkevää ö, tyrmätä ne sen teoriat, ennen kuin niistä niin kuin löytyi ö, tarpeeksi, todisteita, että, tarpeeksi todisteita, että niistä tuli konsensus? Mitä mieltä sä oot siitä? No mä... Mulla on se käsitys, että se ei ollut ihan niin mustavalkoinen se, ne tapahtumat silloin. Hei, okay, mielenkiintoista. Et, mut en ole asiaa tutkinut, mutta muistelen, että siitä on kerrottu, että tiedeyhteisö kyllä tuki sitä Galileon näkemystä, mutta uskonnollinen yhteisö ei kyllä lainkaan. Mutta voin olla aivan väärässä. <laughs> Disclaimer tähän, tähän väliin. Mut onhan tieteen tekijätkin ihmisiä, että moni varmaan kokee myös uhatuksi, kun hänen maailmansa kyseenalaistetaan. Et, et sekin pitää sitten vaan, vaan hyväksyä. En, mä en osaa sanoa, oliko se, et, yh, tyhmää tai järkevää, mutta ymmärrettävää vähintäänkin. Miten sitten tämän podcastin hostit ja kuuntelijat tietää, tai hostit on tieteis, tai ollaan, ollaan myönteisiä ja yritetään katsoa maailmaa ää, mahdollisimman paljon niin kuin tieteen ja datan kautta, mutta mitä sitten sama ilmiö, puhuit, että on, on yleisesti hyväksytty tosiasia tai sanotaan, että valtaosa on jotain mieltä, jolloin ehkä voi, voi ajatella, että siihen luottaminen on ainakin turvallisempaa kuin siihen yhteen prosenttiin luottaminen, niin sit sama ilmiö semmoisissa asioissa? missä ei ole tieteellistä näyttöä, vaan mennään täysin niin kuin uskomusten perusteella, missä jos katsoo paljon semmoisia niin asioita kuten rokotekriittisyys tai uskotaan siihen, että maapallo on litteä, niin lähtee aika paljon siitä, että on niin kuin yhteisöjä, missä, missä tota, ei oikein ole mitään vaihtoehtoista tarinaa tarjolla ja siellä on ehkä vahvoja johtajia, ja, ja jotka sitä tarinaa kertoo ja, ja sitten tavallaan se on se paikka, mihin sä kasvat ja se on se paikka, mihin, mihin tota, ja sun kaikki kaverit menee näihin maapallon kokouksiin tai mitään muuta vasta, mikä muuta se onkaan ja mä ymmärrän niin kuin tavallaan aika hyvin, että semmoisessa tilanteessa niin se, on se, se on se tavallaan asia, mikä on se yleisesti hyväksytty ja joo, se ei ole tieteellisesti todistettu, mutta ei sulla muutakaan tietoa oikein ole, niin miten vaikea olla skeptikko tavallaan niin semmoisessa tilanteessa? No, se taitaa olla todella vaikeaa, että sitten ihan se vaatii tiettyjä psykologisia ominaisuuksia, että siinä kohtaa pystyy olemaan skeptikko. Että mä oon ymmärtänyt, että tämmöisissä yhteisöissä se ulosjäämisen pelko on niin suuri, että se pitää sen, sen, homman tavallaan kasassa. Tietty oikein introvertti henkilö, joka ei oikein välitä siitä yhteisöllisyydestä ja joka on vielä luonteeltaan skeptinen, niin se, se varmaan sitten voi olla, mutta ei, ei ehkä noin niinku kesk, keskivertokaveri ihan hevillä siitä omasta uskostaan luopu. Niin se on se sama kuin se testi, mikä, mikä sen, sen tutkijan nimi oli. Ä, S S joo, Ashin koe, missä, missä tota... Ähm, kaikki muut paitsi yksi on, on tavallaan, äh, tai yksi on vaan oikea koehenkilö, kaikki muut Joo. on, on niin kuin tutkijan palkkalistoilla ja sitten katsotaan, että kuinka monta kierrosta mennään, kunnes joku se, se, se muu ryhmä saa jonkun muuttamaan mielipidettä jostain todella niin karkeasta asiasta, missä mm. sanotaan vaikka, että tyyli, miten pitkä toi kynä on tai miten muuta Joo. asiaa tuossa sun naama edessä. Ja, ja se on niin kuin, tavallaan ihan yhden kierroksen jälkeen jo niin kuin tokalla kierroksella, niin ihmiset luovuttaa keskimäärin. Joo. Ja se on, se on hyvä esimerkki siitä, miten – Miten tota, tämä mm. mielestäni niin, kuin niin helposti kritisoidaan ja, ja, ja niin kuin hakataan ihmisiä niin kuin siitä, että ne uskoo johonkin teoriaan, mm. mutta jos se on ainoa tarina, mikä sulla on, niin, niin se on niin kuin tosi helppo ymmärtää, miten, miten voi olla niin kuin tosi vaikea päästä siitä niin kuin tilanteessa ulos ja olla skeptinen. Mm -hmm. Se on helppo mm -hmm. tässä niin kuin huudella, että pitäisi olla enemmän ja ottaa enemmän tietoa vastaan, mm -hmm. Joo. että miten sä voit uskoa tuohon. Ja sitten se niin ku, myöskin ihmiset elää eri, erilaisissa kuplissa, mm. että monet ihmettelevät, että miten Suomessa vaikka voi elää semmosia, jotka ovat sitä mieltä, että tämmöiset yleisesti di diktatuureina tunnetut valtiot ovatkin hyviksiä ja ne, joita me pidetään omina liittolaisina, ovatkin oikeasti pahiksia. Että vaikka tätä tietoa on, saat, on, saat, on, saat, on rajattomasti, nettiä ei sensuroita että sen kun luet, mutta se on yllättävän helppoa ihan meidänkin kuplaantua. Et niinku, et meillä on ne muutamat kaverit, jotka on meidän kanssa sama, sama, samaa mieltä. Some oppii tosi nopeasti, mistä me tykätään ja mistä ei tykätä. Mä taisin joskus johonkin someen mennä katsoa jotain natsijuttuja. Ihan vaan niin Kiinnostus, vai kiinnostuksesta. Ja se oli pelottava, että ei siinä niin monta tuntia tarvinnut selailla kun ne niin kuin mainokset ja ryhmät, kaikki no. mitä se tarjosi mulle. Ja että se rupesi nostaa ihan eri kavereiden juttuja siihen fiidiin, mitä mulla normaalisti näkyy. Joo. Et yleensä mulla on siellä, että hei, olen Saaristossa mökillä, täällä on hyvää kalaa ja sit se alkoi muuttuakin siihen, että Hitler ehkä oli sittenkin oikeassa. Joo, se on jännä, miten yhtäkkiä niin sun kaverilistalta löytyykin semmoista. Mäkin niin luin, luin jotain, Mä, mun etusivulle tuli jotain niin rokoteskeptikko tutun juttu ja sitten mä niinku pari kertaa niinku aloin vaan lukea niitä silleen, että mitkä on ne argumentit, mitä tässä oikeasti niin. käytetään, kun se kiinnosti. Ja niin sitten joka kerta, kun mä avasin Facebookin, niin se juttu oli pakko blogeerata, kun niinku ei pystynyt enää niin niitä juttuja. Koska, koska... Ja sit tavallaan siinä huomasi sen, kun niitä juttuja luki, miten todenmukaiselta ne kaikki asiat kuulosti. Siellä, no. oli, siellä, oli, siellä haastattelu ja siellä oli Pfizerin ex jotain pomoa, joka sanoi jotain ja siellä oli sitä ja tätä tutkimusta. Mm. Ja, ja, tavallaan oikeasti pitäisi, jos se on ainoa, mitä sulle syötetään, se narratiivi, niin ei se näytä yhtään sen vähemmän toden, todenmukaiselta kuin, kuin sanotaanko nyt tässä tapauksessa tämä valtavirta-narratiivi, joka on se, että Joo. ollaan ollaan myönteisiä Vaikka tosin, niin, niin mä en tiedä, onko se enää hirveän pitkään mikään, mikään valtavirta-narratiivi, mutta tota, anyway, niin, Joo. niin se on jännä nähdä, miten hyvin rakennettuja nämäkin argumentit on. Joo. Joo, ja mä uskallan väittää, että jos ne purkaa ruutupaperille, että alkaa oikeasti purkaa niitä argumentteja ja alkaa katsoa, mitä niissä sanotaan, niin kysyt alkaa löytyä ne, ne pehmeät kohdat mm -hmm. tosi nopeasti. Mä, mä käytä esimerkkinä, että kun tämä HPV-rokotte, tai kritisoitiin paljon, tuli nämä rokotusinfot sun muut tämmöiset, niin Usein nostettiin esille, että Japanissa on uutisoitu HPV-rokotteen aiheuttavan jotain haittavaikutuksia. Ja tässä on painosanalla on uutisoitu. Ei tarkoita, että on todettu, on niin. tutkittu, on uutisoitu. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että, että sopivasti muotoilemalla sitä omaa viestiä, siitä saa sekä totu mukaisen että samalla sitten harhaan johtavan. Joo. Kyllä, kyllä. Niin, Joo, siis se on, tota, se on ihan totta. Äh, siis, eikö pelottavaa noissa on myös se, että siis, äh, monet näistä yksittäisistä väitteistä, äh, joita käytetään tämmöisissä niin kun, Öö, mä en halua sanoa toisin ajattelijapiirit, koska toisin ajattelijoisuus ei ole välttämättä huono asia. Mä en halua leimata sitä öö, tähän kategoriaan. Mä tarkoitan vaan sitä, että monet näistä niin kuin yksittäistä faktoista saattaa olla hyvinkin totta. Ja siksi välillä, ainakin mun mielestä, mitä mieltä olette tästä väitteestä, yksittäisiin faktoihin paneutuminen on, on joskus aika yliarvostettua. Et pitäisi enemmänkin painottaa... Tai niin kuin, pitäisi enemmänkin tarkistella sitä, että mitä faktoja käytetään minkäkin narratiivin puskemiseen ja, ja minkälaisen, minkälaisen maailmankuvan saa, niillä niin kuin yksittäisillä faktoilla saa rakennettua. Koska nimenomaan joku yksi uutinen Japanista versus kaikki se tieteellinen tota, niin kuin kirjallisuus, mikä puoltaa tai mikä niin kuin on, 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 olisi vastalauseena niin vastalauseena sitä yhtä japanilaista artikkelia vastaan, niin sekin ihan lähtökohtainen, jos ne asettaisi tolleen ne faktat. Niin ne, no, se olisi ihan eri valossa se koko tilanne. Ja jossain Simpson-jaksossa Homer toteaa, että ha, faktat, niillä voi perustella mitä vain. <laughs> niin, no, mä... <laughs> se, se, se tosiaan menee, ja se on myös semmoinen asia, että siihen menee tuho, tuhottomasti aikaa, jos me lähdetään debunkkaa kaikkea fakta-faktaalta. Jotkuthan vaan nauttii siitä, että se on semmoinen harrastus heille. Mutta en mä itse enää edes jaksa. Mä totean vaan, että ai jaa, ai, tämmöstäkin on uutisoitu. No. Mutta toisaalta meillä on tässä VHN 200-tutkimuksen tämmöinen vertaisarvio. Niin. Nimenomaan ja, ja jotenkin tuntuu, että, että tota, tai paljon tapahtuu esimerkiksi Kirsikan poimintaa datastakin, että sulla voi olla kaikkea mm. niin kuin dataa, joka on ihan totta, mutta sitten sulla on tietenkin parempia ja huonompia tutkimuksia, ja sulla on relevantimpaa ja vähemmän relevanttia dataa ja sitten sä voit näyttää sen yhden puolen, mutta taktisesti jättää näyttämättä se toinen puoli ja sitten sulla Kyllä. on yksipuolinen narratiivi. Ja nämä on asioita, jotka jotenkin helposti unohtuu itse kun tutkii tietoita ja lukee asioita. Et ei hirveän helposti pysäydy ja kysy näitä kysymyksiä, että missä tämä toinen puoli. Vähän on oppinut pikkuhiljaa niin myötä, että okei, tämä oli aika vanha tutkimus tai tässä on tosi pieni, pieni niin kuin otos. Ja perusjutut ja niilläkin pääsee aika pitkälle jo, mutta pitäisi jotenkin tuntua, että olisi tervettä, että haluaisi jotenkin olla se päälle nappi, että nyt, nyt skeptisyysnappi päällä aina kun alkaa lukea tai kuuntelee jotain, mutta se on niin helppo unohtaa. Ja siinä on hyvät ja huonot puolensa, mutta mutta jotenkin sitä tapahtuu tosi paljon, koska loppupeleissä melkein kaikki, jotka kirjoittaa jotain, niin on joku agenda sen asian kanssa. Tuohon mun mielestä semmoinen kaikkein se helpoin ratkaisu on sen myöntäminen, että sä et tiedä. Hmm. Et sä, sä luit jotain tutkimuksia, jotain tämmöistä yleiskirjallisuutta. Yleiskirja, kirja, Usein se on popularisoitu, ja vähän vielä yksinkertaistettu siitä. Sä sait jonkun yleiskuvan. Mutta älä kuvittele, että sä tiedät, miten asia on. Ja tää on ehkä se, mitä just itse sit sovelan aika usein, myönnän omaa tietämättömyyttä, niin luotan asiantuntijoihin. Heille usein maksetaan palkkaa sitä varten, että ne tutkii niitä ja oikeastaan lukee niitä artikkeleita, eikä siis ihan vaikka THL asiantuntijat itse hirveästi varmaankaan tee tutki tutkimusta, mutta ne seuraa jatkuvasti tutkimuksia. Kyllä, Ei, mutta eikö tämä ole? Tämä on hyvä pointti. tästä tulee mielenkiintoinen asia esille, koska jos kun puhutaan tiedekriittisyydestä tai, tai tota ylipäätään tämmöisestä jos se on edes mikään termi, niin, niin öö, jos sulla on toisaalta niin paljon tiedettä maailmassa, ettei kukaan yksittäinen ihminen pysty edes erikoistumaan yhdessä tieteen alassa niin kuin elämänsä aikana, eli siihen täysin omistaudu. Ja sitten sulla on toisaalta monta tota yhteiskunnan osa-aluetta, jotka vaikuttaa sun elämään. Ei vähintään nyt korona-aikana on paljon tietoa rokotteista ja viruksista ja kaikista muista asioista. Ja siis jos, jos, saat, jos niin kuin, tavallaan puhutaan tavallisesta ihmisestä, joka niin kuin, sattuu olemaan ehkä rokoteskeptinen tai koronaskeptinen ja tuntee jotain voimattomuuden tunnetta tämän niin kuin suuren koneiston edessä, koska hän ei pysty vaikuttamaan omaan elämäänsä samalla, kun tämä koneisto vaikuttaa hänen elämäänsä, öö, niin sit, sitten tavallaan öö, pitää myös myöntää, tai niin kuin, että mi miten tämmöisen ihmisen saisi samalla myös myöntämään, että no okei, okay, no joo, okei, okay, no totta, mä en tiedä, että niin kyllä te saatte ihan vapaasti niin kuin sanella, mitä mä saan tehdä mun elämällä, koska mä en tiedä ja mun pitää luottaa teihin. Mä en... Mä en puolusta heitä, heidän mielipiteitään, mutta mut, niin mä ymmärrän sen niin lähtökohdan. Mä ymmärrän sen voimattomuuden tunteen, mikä, mikä monella ihmisellä saattaa olla tämmöisen niin suuren, suuren koneiston edessä. Ja on väitetty, että salaliittoteorioiden taustalla usein on semmoinen halu siihen, että oikeasti maailma ei olisi niin kaoottinen, kuin miten se vaikuttaa olevan, että joku vetelee oikeasti naruista ja kaikki mitä pitää tehdä on ottaa nämä narut meille halutuun, niin sitten kaikki on hyvin. Ja sitten se oma näkemys enemmänkin on se, että kaikki on vaan niin kaoottista, että sä suunnittelet, sä pyrit olemaan rationaalinen ja mietit miten tehdä asiat ja sitten samaan aikaan vieressä räjähtää tulivuori ja toisella puolella putoaa lent lentokone. Ei, ne, niin... ei, just näin. mutta mut... anteeksi, sorry, tää, tämä zoomi, mä keskeyttelen välillä, sorry. Ei mitään, siis niinku mutta just niin kun mietin, että niin, tämä ole vähän sama asia kuin mitä sanoit, että Joo. kun tunnetaan voimattomuutta, niin sitten halutaan vaan ottaa se se valta käsiin ja en usko koronaa, mitä saan tehdä, mitä mä haluan, kuin olla sillä, että miten tämäkin nyt vielä tähän näin. Just niin. niin. Mä luulen, että on just se, että siis ja se kanssa, että äh, toinen niin kun, äh, esimerkki siitä, että miten hukassa moni ihminen on äh, siihen niin tieteen kehitykseen ja siihen, että miten tiedettä julkisesti viestitään. On se, että moni on käyttänyt sitä kritiikkinä tiedeyhteisöä kohtaan, että niin ohjeistukset muuttuu, ja informaatio muuttuu. En millä, mä en käsitä, että millä tavalla se on kritiikki. Sehän on, niin miettikää, kuinka kamalaa se olisi, jos tiede ei kehitty. Tai ohjeistukset ei muuttuisi. Joo, mä tosiaan luulen, että usein se kritiikki enemmänkin on kohdistunut tämmöisiin viranomaisien antamaan ohjeistukseen. Ja viranomaisten ohjeistushan ei ole mitään tämmöistä filtteröimätöntä tiedekamaa, mitä tuolta yliopistolta syötetään ja valtioneuvosto pullauttaisi sen. Ulos toisesta päästä, vaan siellä on sitten virkamiehiä, jotka pyrkii ohjaamaan sitä omaa tonttia, jotenkin pitää sen, sen, sen homman hallussa. Ja Siellä saattaa vaikuttaa budjetointi, vaikuttaa politiikka, poliittiset tavoitteet. Sen viraston joku tietty linja. Se aika paljonko on ollut aikaa perehtyä niihin vaikka sen asiantuntijaviranomaisten, kuten vaikka THL, antamaan dataan, niin en, jos nyt vaikka miettii tämmöisiä suurimpia kri kritiikkejä, mitä viime aikoina on ollut, on tämä niin maski, maskien käytöstä ohjeistaminen, niin olihan se nyt aika kao niin kuin kaoottimaista. Kyllä. Ja sinänsä mä tavallaan ymmärrän sen, että kun mä mietin, miten mä käytän mun maskia, Mä tiedän, että se ei ole mitään optimaalisinta käyttöä. Mä yritän olla noin niinku suunnilleen hygieninen sen, sen kanssa, mutta kyllä mä käytän välillä kertakäyttömaskia muutamia kertoja, varsinkin jos se ensimmäinen käyttökerta oli kovin lyhyt. Niin, niin, kyllä. On se tavallaan perusteltu sanoa, että onko tossa nyt mitään järkeä. Niin. Niin kyllä. Ja sitten se pitää tasapainottaa se, että mikä on niin kuin arkisesti järkevää tavalliselle ihmiselle versus mikä on tieteellisesti todistetusti tehokkainta. Joo. Ja sitten tietysti se, että et kyllähän meillä on selkeä käsitys siitä, että onko, et suojaako maski siltä, että sun suusta lentää pisaroita, jotka voivat tartuttaa muita ihmisiä. Se on, se on, se on tavallaan selvää mutta miten se toimii yhteiskunnan tasolla, jossa kaikki käyttävät maskeja jollain omalla tyylillään julkisissa tiloissa ja sen jälkeen heittävät maskeja pois. Se on hyvin paljon vaikeampi ja moniulotteisempi kysymys, mihin enää yksi tietäjä ei pysty vastaamaan. Eli tähän tarvittaisiin useamman eri tieteenalan asiantuntijoita arvioimaan tätä kokonaisuutta ja Siinä taas meni aika pitkään, jolloin itse asiassa astui aika nopeasti tämmöinen julkishallinnollinen ohjaus esiin, kun se päätös pitää, pitää tehdä paljon nopeammin kuin missä tieteellinen analyysi voidaan toteuttaa. Ja lopputuloksena on sekava viestintä. Kyllä. Joo, no tämä on ollut meille... Harjoittelupandemia tulevia varten. Että tota, kyllä, varmaan ensi kerralla menee jo, tietyt asiat menee paremmin. niin tota, Saa nähdä. Mutta mitä skepsis vielä, ää, mitä, niin kun, mitä jäsenet ää, tekee, miten niin teidän toiminta toimii? Eli, eli tota, jos joku kuuntelija nyt haluaisi jotenkin olla skepsiksessä mukana tai auttamassa, niin, niin mitä, tavallaan, mitä kaikkea te, te, te puhailette? No, valit valitettavasti nyt pandemian aikana aika vähän. Mm. Se on, se on ollut semmoinen, mikä on rokottanut meitä val valtavasti. Meidän toimintahan nyt koostuu ennen kaikkea siitä, että meillä on jäsen, tai tämmöisiä yleisiä yleisöluentoja jostain tieteaiheesta, missä me ollaan kutsuttu joku tieteen tekijä tai asiantuntija kertomaan omasta alastaan. Ja nämä tilaisuudet on videoitu ja laitettu sitten YouTubeen kaikkien katsottavaksi, ja Tämän lisäksi sitten niin tämmöinen, mikä lohkaisee ylivoimaisesti isomman palan meidän vuosibudjetista, on lehden julkaisu. Meillä tulee neljä numeroa vuodessa Ske skeptikkolehteä. Aika la laadukas lehti itse asiassa tällä niin yhdistyskentällä. Ja jonkun verran ollaan osallistuttu myös yleisötapahtumiin, johonkin messu messuihin ja itse ollut useina vuosina Ilosaari-rokissa silloin, kun asuin Joensuussa opiskeluaikana, niin siellä meillä oli usein skeptikko-telta pystyssä. skeptikko rock Kyllä. Mutta näin, niin pandemia aikana valitettavasti, niin se meidän toiminta typistyy tai on typistynyt siihen lehden toimittamiseen. Et muuten tämä on pitää nyt vähän niin kuin valittaa suorastaan, että on ollut todella kiittämätöntä aika olla puheenjohtajana <coughs> <tämän> yhdistyksessä. <tos> <tos> niin, kyllä, aivan varmasti. <coughs> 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 kyllä maailma, maailma, on seissyt aika paikallaan viimeiset puolitoista vuotta, että tuota, kyllä. Se, näin se vaan on. Uh, mut, miten <coughs> niin <kuin>, niin? <coughs> Mut jos mä jatkan vielä, että sitten tämmöisiä näkyviä asioita, mihin mi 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 sitten vähän tuntematon ulkopuoliset saavat tietää meidän yhdistyksestä. Meillä on huuhaa-palkinto, se jaetaan vuosittain jostain hörhöilystä. Ja huohaa-palkinto on sellainen, että se annetaan yleensä jollekin organisaatiolle, että sitä ei mielellään yhdelle ihmiselle anneta. Ja sen vastapainona on Sokrates-palkinto, mikä annetaan jostain elämäntyöstä tai tämmöistä merkittävästä tieteellisyyden tunnetuksi tekemisestä, jossa popularisoinnista tai että on edistänyt tieteellistä maailmankuvaa ihmisillä ja Sokrates-palkinto annetaan kyllä henkilölle nimenomaan. Et ennemmin kuin yhteisölle. Ja minkälaiset ihmiset on ehdo, ehdolla yleensä huuhaa palkitaan? Voidaanko käydä läpi niitä voittajia? Mikä siellä on ollut esim. tänä vuonna tai viime vuonna? Kuka voitti huuhaa palkinnon? Apua, mä en muista, mutta sä voit itse katsoa tässä Skepsis R. voin googlaa. Googlappa siellä kuulata, meidän sivuilta. Niitä on ollut jo niin monta, että mä en kerta kaikkiaan muista. Ne alkaa olla semmoinen, että se on tullut, se on päätetty, sitten se on mennytkin ja se unohtuu melkein sillä siinä samalla. Kyllä. Okei. Okay. okei. Ja, ja, ja että me saadaan tota kunnianloukkaus syytettä, niin mä ehkä sanon tätä nimeä. <laughs> <lain> mä en tiedä, mitä tää, miten nämä lait menee tänään sen suhteen, mutta mä voitaisiin voit ehkä tota linkkaa. Kai, ne voi, se on julkinen <lain> palkinto, joka on jaettu, niin kai nyt saa kertoa, ja mä, niin vaan kertoa, mä kukaan en kertoa, että kuka sen palkinnon on voittanut. Kyllä sä saat kertoa, että Skepsis, Skepsis ry. Ja ne on lähinnä, niin, niin, niin tota, Skepsis ry voi okay, sitten no ottaa, hyvä. ja kaik, kaikille kuuntelijoille, niin Skepsis ryn äh, kunnianloukkaustieto, sähköposti löytyy heidän sivuilta varmaan. Okei, Organisaation no, mutta... kunnia ei kyllä toida pystyä Suomessa niin, loukkaamaan. Eli ei, mitään ei, hätää, ei eikä podcastinkaan toivon mukaan. Ei niin, ei niin. Ja sitä paitsi nimenomaan, että tässä on niin kuin oikeasti, se olisi vaan hyvä, ää, tota, koska jos tässä on niin kuin oikeasti jotain haitallista, tota, niin kuin, haitallisten tuotteiden myyntiä, niin miksi ei? Mutta tota, okei, viime vuonna, tänä vuonna ei ole vielä näköjään tullut, mutta Bemer Finland, erittäin kalliiden pseudotieteellisten tuotteiden myynnistä. Onko kyseessä joku homeopatia-tyylinen? No. Ei, siis Bemer-laite... On tämmöinen jonkinlainen sähkölaite, joka tuottaa sähkökenttää, jolla korjataan Aha. ihmisen bioresinanssia. Jos, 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 jos nyt oikein muistan. Joo. Eli on. Täysin epäselvää, että mitä laite tekee. Se heidän argumentaationsa jotenkin, se, se, se tiivistyy nimenomaan tähän mikroverenkierron tehostamiseen. Minkä? Ja usein, no eli siis tosi pienten um, verisuonien tehostamiseen. Ja ilmeisesti se tosiaankin on tehty tutkimuksia, että kun Tosi, kun ne pienimmät verisuonet toi, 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 vaan toimii hyvin, niin henkilö pystyy parempiin suorituksiin. Kuulostaa sehän loogiselta, että appi kulkeutuu joka paikkaa. Mutta mulla on ainakin täysin epäselvää, miten tämä BM, BM, BMR-laite vaikuttaa verisuonien terveyteen tai toimintaan. Sä voit että niin, Isak lukee sen palkintotekstin sieltä suoraan. Yes mä teen näin. bmr laitteiden markkinoinnissa annetaan ymmärtää niiden auttavan muun muassa erilaisiin tulehdus- ja kiputiloihin, migreeniin, sydän- ja verisuonitauteihin, reumatismiin, fibromyalgiaan, hiustenlähtöön, erektiohäiriöihin sekä syövästä leikkauksista aivoverenvuodosta toipumiseen. Siinä on aika kova laite, jossa toimisi. Laitteita markkinoidaan myös eläinten, esimerkiksi ravihevosten hoitajille. Siinä on varmaan rahaa, siitä on varmaan rahaa, jos myy tota, Harhaanjohtavasti esitettyjen väitteiden tueksi ei löydy vakuuttavaa tieteellistä näyttöä. alto yliopistossa suoritetun analyysin perusteella myöskään BM BMR-laitteiden heikkoihin sähkö sähkömagneettisiin kenttiin perustuvaksi esitetty hoitomekanismi ei ole uskottava. Öö, BMR Finlandin markkinoimat hoitolaitteet maksavat tuhansia euroja ja yritys tekee vuosittain noin miljoonan euron liikevaihtoa. BMR Finland houkuttelee sivuillaan nääkäreitä ja terapeutteja ryhtymään koko päiväisiksi tai osa-aikaisiksi BMR-yrittäjiksi. Öö, niin, kaiken joo, lisäksi vielä tuommoinen niin verkostomarkkinointipyramidihuijaus kuuluu. Eikä siinä vielä kaikki ei siinä vielä kaikkea. Siis tässä on niin tää, mutta täällä on sitä hyvä. Skepsis ry mielestä on epäeettistä myydä erittäin kalliita tuotteita pseudotieteellisten terveysväittämien avulla hoitona tai ennaltaehkäisynä vakaviin sairauksiin. Joo, siis suorastaan vaarallista, jos ihmisiä saa uskoteltua ö, hoitamaan oikeasti aika vakaviakin ö, tauteja tässä, mitä mä listasin tuossa alussa, niin on, on vaarallista. Mä tiedä, mitä mä ostaisin sulle joululahjaksi, Osta semmoinen BMW-laitteet. <coughs> <coughs> Osta mieluummin Rolex, sä saat varmaan muutaman. <coughs> mut wow, joo, okei. Okay. Joo, mut e, sit täällä on siis skepsis.fi, kannattaa muutenkin mennä katsomaan, mut täällä on lista sekä Sokrates että huuhaa palkinnoista. Joo, mut toi, toi BMR laite on kyllä sillä aika, aika hyvä esimerkki siitä, että on laite, jolla on suuret lupaukset, hyvin epäselvä ja toimintamekanismi, semmoinen, että se on, se on etäisesti kuulostaa toimivalta järkevältä, niin kuin tämmöinen sähkömagnetismi. Mutta sitten, jos niinku miettii, että semmonen hyvä tieteellinen argumentaation ketju, missä on, miss, missä linkit on aika pieniä, että siinä tavallaan saadaan se, se koko argumentaatio ketju rakennettua hyvin, niin tämmöisessä markkinoinnissa se hyppii aika paljon, eli siellä heitellään, että sähkömagneettisella säteilyllä voidaan parantaa sinun verenkiertoasi. Niin miten? Että miten sähkömagneettien säteily vaikuttaa verenkiertoon? Siinä pitäisi herätä valtavasti kysymyksiä. JA ihmettely, että miten, miten tämä nyt oikeasti itse asiassa toimii tai kuulostaa niin ihmeelliseltä. Et kun jos meidänkin lääketiete edelleenkin keskittyy aika paljon siihen, että jotain sörkitään ihan niin kuin fyysisesti tai annetaan ainetta, jolla, jolla on kemiallisia reaktioita. Niin onkin sitten tämmöinen laite, mikä tekee sinu, sinu, sin, sinulle merkittäviä asioita ilman, että se Penetroituu sinuun millään, millään tapaa, niin se on, milloin niin pitäisi syntyä ihmetystä ja kysymyksiä. Mm, kyllä. Kyllä. Niin eikö tämä tavallaan palas siihen Seikanen lausahdukseen, mistä mä alussa puhuttiin, että tässä on paljon uskomattomia väitteitä ilman niitä uskomattomia todisteita. Joo, kyllä. Mutta on hyvä palkinto, pitää mennä katsomaan. Mä kyllä kuullut tuosta huuhaa palkinnosta, ja toivotaan, että me ei ikinä voiteta sitä vaan. vaan tota. Mutta toi, toi, on mielenkiintoinen. <tuh> uh, mut miten niin kun, tavallaan jäsenen sitten, tai jäsenyhdistyksessä, niin, miten, niin kun, mitä jäsen tekee ja, ja, miten ylipäänsä homma toimii? Voiko kuka tahansa liittyä? Onko jotain valita kriteereitä? Uh, ja miksi ylipäänsä olla jäsen? No jäsen on yleensä jonkinnäköinen kannustuksen kannustuksen anto yhdistykselle, että ei, se, ei, sitä ehkä voi millään muulla tapaa perustella. tietty voi, voi myös ajatella, että on jonkinlaista leh lehtitilausta, että haluan tämän lehden, mutta meillä itse voi myös tilata lehden ilman, että on jäsen ja hintakin on aivan sama, että se jäsenyys siinä, si siinä mielessä on aatteellista nimenomaan. Ja jäseneksi voi hakea kuka, kuka vain, hallitus hyväksyy jäsenhakemuksen. Käytännössä, kai, käytännössä katsoen kaikki jäsenhakemukset hyväksytään, ellei henkilö tunneta jollain tavalla semmoiseksi, jota me emme halua. että On ollut tämmöisiä häiriköitä, jotka ovat vaikka trollanneet tai ei niinkään trollannut, vaan esittänyt kaikenlaisia outoja väitteitä meidän Facebook-sivulla ja ajautuneet riitoihin koko jäsen, niin kuin sen käyttäjäkunnan kanssa, haukkuneet jokaisen sieltä ja sitten laittaa jäsenhakemuksen. Emme hyväksy tällaista. Mutta näitä ei tule edes joka vuosi, että me hylättäisiin joku jäsenhakemus. Ja sitten kun Jäsen, on, jäsen jos on hy hyväksytty, niin sitten tulee laskupostitse ja sen mielellään saisi maksaakin. Ja jos haluaa jättäytyä pois, niin siitä voi joko ilmoittaa meille tai jättää vain jonkun, jonkun laskun maksamatta joskus. Just niin. Se on yksinkertaista, mutta tavallaan se, se idea on, että tukee sitten järjestön toimintaa ja, ja pystyy sitä kautta edistämään skeptistä ajattelua. Ja meidän kaikki ne tilaisuudet ovat maksuttomia. Se on semmoinen periaate ollut meillä, että me ei peritä pääsymaksuja lainkaan. Jos on luento järjestetään, niin se on aina maksuton luento. Vaikka sitten se luennoitsija olisikin joskus vähän kalliimpikin, niin ei sit niinku jäsenmaksulla sitä ei, ei, kun siis pääsymaksulla sitä ei kateta, vaan nimenomaan jäsenmaksuilla. Pitää kyllä tulla katsomaan sitten, kun tilanne va tai sallii. Olisi mielellään... Tuohon, Tule ihmeessä. Tuota. Oliko se muuten Skepsiksen? Mä olin ö, noin vähän yli kymmenen vuotta sitten ö, Helsingin yliopiston porttaan ja katsomassa just nimenomaan James Randia. Oliko se Skepsiksen järjestävä? Se oli tulaisuus? Skepsiksen järjestämä kyllä. Nice. Se on, on ikimuistainen, mä olin siellä. Mulla on edelleen so. kuva James Randin kanssa sieltä. Samoin, se oli moi mullakin. <laughs> Me ehkä nähtiin siellä. Mä olin semmoinen mustapäinen tota, tai mustahiuksinen hevari silloin vielä. Anyway, <laughs> meni vähän right. Hei, Dennis, kuvat, kuvat tulee myöhemmin Instagramiin. pitäisikö mun oikeasti laittaa? Mä laitan sit, kun tämä jakso tulee ihmeessä. ulos. Se on, joo, se olisi hauska. Ö, mä, ö, niin mulla, ö, Mulla olisi vielä kysymys sulle Dennis, niin kuin sulle skeptikkona. Vähän niin kuin sille että miten se sun niinku skeptinen maailmankuva, tai miten sun maailmankuva kehittyy skeptikkona? Niin onko sulla esimerkkiä mistä mistään semmosesta, mitä sä olit ennen pitänyt huuhaana, ja vähän semmosena niin kuin, että okei, toi toi vähän epäilyttää mua ja sitten ajan myötä se se kehittyy joko sun päässä tai ylipäätään yhteiskunnassa muuten, että se niinku sen tiedon määrä ja laatu muuttuu sen verran, että sä niinku hyppäsit sen kynnyksen yli ja ajattelet, että okei, ehkä tämä sittenkin saattaa olla totta tai ehkä tämä sittenkin kuuluu mun maailmankuvaan. Ei mulla kyllä mitään niinku isompaa ole. Joku ihan hassu esimerkki on sellainen, että kun mä oon ajatellut, että Suomessa kraanavesi on tasalaatuista läpi, läpi Suomen. Ja mä oon tässä se väitellytkin, väittää, että kyllä se on. Ja mulla on joku takaraivossa muistikuva, että tämmöisiä sokkotestejä olisi joskus tehtykin. Mutta mä olin nyt kaksi viikkoa Lapissa ja totuin siihen kraanaveteen, mitä siellä sai, sai juoda. Ja tulin nyt Helsinkiin ja join täällä taas kraanavettä. Ja Pitää nyt myöntää, että ei se kyllä yhtä hyvää ole kuin se, mitä siellä Lapissa sai kraanasta. Mutta niinku, mut tätä tasoa nämä jutut ovat mulla. Musta olisi kiva, että mä saisin kertoa jonkun aivan uskomattoman tieteellisen läpimurron, mihin mä en uskonut, mutta ei tuu mieleen. Ilman että fotokastius tulee mikään UFO body, koska sitä mä en halua. Mut, uh, mutta mäkin olin kiinnostan... kieltämättä. mä olin kyllä kieltämättä. Mä joo, pakko, koska Ootko sä seurannut yhtään näitä tota, uh, Pentagon UFO juttuja viime kuukausina. Koska se on niinku mulla päässä ollut vähän semmoinen, että mä en enää tiedä miten mä suhtautuisin tähän. Et se, on niinku, se, on mullu, se on mennyt mulla täysin hörhöstä, siis tämmöiset niinku ufo-jutut, ancient aliens-tyyppiset niinku, niinku, sivilisaatio ja tämmöiset niinku ylikehittyneet tota, laitteet, lentokoneet tai lento, whatever lentää täällä meidän ilmakässä ja tämmöistä. Se on mennyt täysin hörhökategoriasta semmoisen, että hmm, nyt näiden niinku, juttujen myötä. Siis pakko sanoa, että mä en oo juurikaan seurannut, että mä olen, mitä nyt Hesarista saanut lukea, niin mulla on niin siihen se jäänyt. Mutta nyt tämän markkinointipuheen perusteella kuulostaa siltä, että ehkä munkin pitäisi vähän perehtyä niihin. No siis mä voin lähettää sulle semmoisen, tietenkään mikään YouTube-video ei ole ikinä tarpeeksi minkään mielipiteen muuttamiseen, mutta hyvä esittely siihen keissiin mulla on, niin mä voin Joo. lähettää sulle tämän jakson jälkeen mailina muutaman niin kuin artikkelin. Siis, ja siis me ollaan, me ollaan puhuttu tästä tota, tiedejournalismi, Markus Ruusenlund tota, tuli, oli meille vieraana ja mä en ihan varma, miten niin mieltäisin hänen suhtautumisensa siihen, mutta me keskusteltiin siitä hetken ja Markuskin on niin ihan tieden miehiä, vaikuttaa niin skeptiseltä, tieteellisesti ajattelevalta ihmiseltä ja Siinäkin ne niin vaihtoehdot, mitä esitettiin, on, on, on niin joka ikinen niin tällä hetkellä todennäköiseltä vaikuttava vaihtoehto vaikuttaa aika uskomattomalta. Koska niinku USA-valtio on periaatteessa myöntänyt, että, että joo, he on havainnut lentäviä objekteja omalla maaperällä tai omalla, omassa ilmatilassaan, joiden alkuperä he ei tiedä. Ja he ei tiedä, miten ne toimii. Koska ne toimii tavalla, jo jolla millään amerikkalainen tiedossa oleva lento, ei Niin, tule. ja jopa niin kuin luonnonlakien vastaisesti. Ja se oli ehkä se itselle se, mikä sai niin kuin Joo. Joo. heräämään kiinnostuksen. Ja sitten viimeistään se, mikä sai, sai tuota herätettyä kiinnostuksen, oli se, kun Sam Harris, ja Lex Friedmanin podcastissa, että valtiosta on oltu hänen yhteydessä ja, ja sanottu, että ja hän ei ole mikään hörhö, tämä on se pointti, mm. että Sam Harrisilla ei ole mitään syytä valehdella tämmöisestä asiasta. Tänne sanottiin vaan, että, että, että niin kuin tiedemiesten on, on niin kuin valmistauduttava siihen, että ne auttaa tämän asian esille tuomisessa, että miten tämmöinen asia kommunikoidaan ja se oli se viimeistään semmoinen hetki, että Sam Harris on mun mielestä aika hyvä esimerkki skeptikosta mun mm. maailmassa ja, ja jos hän saa tämmöisiä puheluita ja tuo sen esille, ja hän on tuonut sen esille kolmessa eri podcastissa mm. nyt, ei pelkästään sille lipsahduksena yhdessä niin se oli semmoinen hetki itselle, kun miettii, että jaa, koska mä sivutin sen itse silleen vähän niin kuin Joo, samoin. Neil sivutti se vaan silleen, että no, mutta onko tarkistettu, että tutkat oli kunnossa ja onko mm. tarkistettu, että kamerassa ei ollut vikaa ja onko tarkistettu, että toi ei ollut mm. vain joku auringonpilkku. Mutta niitä oli joku kaksi eri videoa ja mun mielestä 17 niistä oli niin kuin todettu aidoksi, että siinä ei ollut mitään. Jot nyt voi olla, luvut menee väärin. Joo, joo. Mut se oli niin kuin, nämä kaikki asiat yhteensä, kun mä oon ollut ihan samassa mä oon aina halunnut uskoa tähän, mutta ei ole ikinä ollut mitään semmoista lähelläkään mitään semmoista todistetta, mihin voisi uskoa. Muuten kuin jotain kertomuksia ja niihin ei, ei voi uskoa, mutta tota, saa nähdä, saa nähdä, tämä keskustelu on menossa, koska totta kai siis, jos tämä osoittautuu todeksi, me saataisiin, ja mulle riittää vaan se, että me saadaan joku laite johonkin labraan ja sitten kymmenen eri tiedemiestä kertoo, että me ei tiedä, mikä tämä on. Niin jos se on näin, niin on se nyt ehkä tämän ihmiskunnan niin historia iso löytö. Se olisi. Ja siis niin kuin, toi minusta hyvä esimerkki siitä, että jos me saadaan joku laite labraan ja kymmenen arvostettua tutkijaa toteaa, että mulla ei ole mitään hajua, mikä tämä on ja miten tämä toimii, ja mä en tunne ketään, jolla voisi olla hajua, mikä tämä on, niin tuohan olisi tosi paljon. Et videot on tietty aina video, että sehän on oikeastaan vaan valoa, mikä osuu sitten siihen kennoon tai aikaisemmin fil, filmiin. Et se, siinä voi olla jotain vir, virheitä, mutta sitten jos kyseessä on jonkinlaista teknologiaa, mihin meillä on pääsy ja me voidaan sitä tutkia, niin sehän on jo tosi paljon enemmän. Mua itse aina vähän niin ihmet, niin siis niin kuin tämä salailu siinä, että et Jenkeissä merkittävä, merkittävä laaja porukka, johto, virkamiesjohtoa ää, tietäisi, miten asia on, mm. mutta ne ovat olleet hiljaa, tai sitten se on joku ihan yksittäinen tyyppi, joka sitten selittää niin semmoista, niin mitä uskomatonta hat, omasta menneisyydestään. Mutta se, että tultaisiin niinku laaja, la, laajasti ja kerrottaisiin, että, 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 se on piety salassa tämä aika, niin tämä olisi jo mun mielestä aika uskomatonta. Joo, ja se, on, niin se narratiivimuutos on nyt se, että niin kun valtio puhuu aivoimesti näistä asioista ja myöntää, ettei tiedä. Ja, ja, se, on mun mielestä, se keskustelu on myös muuttunut käytännössä yön yli. Eli, eli, aikaisemmin niin se on ollut aika tämmöistä taas kategoria huuhaa ja ei ole ikinä myönnetty. Ja en mä tiedä, mitä, mitä, on tiedetty aikaisemmin. Mä en usko mihinkään Area 51 teorioihin tai mitään tämmöistä. Mutta ei ole aikaisemmin näköjään ainakaan ollut mitään syytä käydä tätä keskustelua julkisella foorumilla. Eli joko ei ole sitten tiedetty tarpeeksi, ymmärretty tarpeeksi tai haluttu tarpeeksi puhua siitä. Ja, ja Se tuota... on siis koko, koko lumipallo lähti vyörymään siitä, että, että... Ää, ainakin mun käsittääkseni siitä, että y yksi video vuosi nettiin ja sitten monta vuotta ää, sitä videoa kyseenalaistettiin tietenkin, koska se on vain yksi video, niin kuin sä sanoit, eikä video sano ikinä mitään loppujen lopuksi, tai pitää olla aina skeptinen videosta. Ja sitten sen jälkeen vuosi, muutama vuosi myöhemmin kaksi muuta videoa vuosinettiin ja sen jälkeen vuosia meni ja vuosia meni ja vuosia meni ja nämä tota, pilotit, koska ne on siis hävittäjälentäjästä kuvattuja videoita, niin nämä pilotit tuli esiin. Ja sitten, koska se julkinen keskustelu ja julkinen paine ja siis internet kaikki levis, niin jossain vaiheessa Pentagon, tota, mä luulen, että niin ja sitten New York Times kirjoitti siitä vielä artikkelin, niin se julkinen paine muuttu niin suureksi, että mä luulen, että taas ei mitään ajua, mikä se sisäinen prosessi tässä kommunikaatiossa on ollut, mutta voin kuvitella, että se paine on vaan tullut niin isoksi, että on koettu niin kuin tarpeelliseksi, että okei, nyt ehkä on pakko niin kuin sanoa tästä jotain. Ja sitten se, ei, se on mikään häpeä myöntää, että me emme tiedä. Että sehän, se, et, itse asiassa tämä koko skeptikko homma perustuu loppujen lopuksi siihen, että me emme tiedä ja se on ihan ok. Kyllä, mutta eikö se ole hämmästyttävää, että USA valtio myöntäisi, että he ei tiedä, mikä lentää heidän tota, ilmatilassaan. Eikö se on aika, aika crazy? Ei se ainakaan ihan joka päivästä ole. <laughs> ei se, se varmaan ihan joka päivästä nyt ehkä tässä narra, narratiivissa se on ihan ymmärrettävää. Et nyt kysehän ei kuitenkaan ole Venäjän hävittäjistä todennäköisesti tai Kiinan sukellusveneistä. Joo. Mutta sori, että me painostetaan sinua tästä aiheesta. Mä tiedän, että sä sanoit, että sä et tiedät tästä. Ja, ja me kysytään, että kysytä sinut kuulijakasta Me ollaan <laughs> innoissamme tästä. Tämä no, on, tää on <laughs> niin. vaan älyttömän mielenkiintoista. Ja se voi olla siis, että kahden päästä niin koko tämä keskustelu vaan kuulee pois, eikä siitä tullut ja, ja, se on, ja, näin siis luultavimmin tulee käymään. Mä en, en ole ainakaan henkisesti varautunut, että syyskuu joku päivä tulee joku älytön iso tiedotustilaisuus, ja Joe Biden ja Sam Harris on siinä vierekkäin kertomassa, että nyt on havaittu UFO. <laughs> että se on kyllä aika epätodennäköistä. No, siis vielä, Mutta jos se, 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 UFO on, on sinä livenä paikalla kolmantena kaverina. <laughs> <tuhun> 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 Mutta se on mielenkiintoinen, älyllinen haaste ollut mun mielestä tänä vuonna. Se on ollut mielenkiintoista seurata sitä. Ja, ja siitä ufot on ollut tosi pitkään, to, tosi siis niin pientä tälle skeptikko- ja paranormaaliskenessä. Ja vaikka ufo ehkä ei olekaan paranormaali-ilmiö, se on enemmänkin tämmöinen kysymys siitä, että vieraileeko ulkoavaruuden oliot maan päällä. Tämmöistä, että onko matkaaminen mahdollista galaksien välillä ja niin poispäin. Että sehän on se, tavallaan se tieteellinen kysymys siellä, mutta nyt tuntuu, että sä tänään just huomasit, että Netflixin on tullut uusi UFO-dokkari, niin sanottu dokkari, missä noin 20 sekunnin välein väläytetään semmoista pientä vihreitä miestä. Että hyvin graafinen ja hyvin semmoinen jo vai johdatteleva, niin mietinpä, että onkohan tämä nyt tulos takaisin. Alka, alkaako tästä nyt niin ufohavaintojen toinen kultakausi? Toivottavasti. Niin se mitä vikaa. <laughs> Tehän sanoitte, että tämä ei ollut mikään ufopoti. <laughs> se voi olla, että tässä tulee. Ja meidän ja meidän tota logossa oli pitkään ja on vieläkin tietyissä materiaalissa sellainen ufo, missä meidän piirretty ahmot lentää. Niin tässä on selvästi joku ufo-rakkaus taustalla, mutta ehkä me, ehkä siirrytään toiseen aiheeseen. Mutta, mutta tämä on mielenkiintoinen joo. keskustelu. Ja ei me tätä tuota esille, ellei tämä olisi niin kuin nyt oikeasti. Tässä tuntuu, että tässä on niin kuin jonkinlainen tämmöinen niin muutos tulossa ja, ja se on tosi mielenkiintoista, koska tämä on kuitenkin semmoinen aihe, joka on, se on, jotenkin niin, se on jotain ihan niin muuta kuin kaikki muu. Joo ja sitten niin mulla on sellainen oletus, että jos oso, niin kuin osoittautuu todennäköiseksi, että tosiaankin ufot ovat vierailleet maassa, niin se koko Kysymyksen asettelu ja tilanne on aika erilainen kuin tähän asti ollut siinä koko UFO-keskustelussa, missä pohdittu sitä, että, siellä, että kaapataan ihmisiä, tehdään, tehdään heille kokeita ja palautetaan niitä sitten nukkumaan, vaan että se, on, että se on sitten niin joku muu on se näkö, näkökulma siihen kysymykseen. Joo. Mä luulen, että se, on, se mikä on todennäköisintä on, että ne on miehittämättömiä aluksia ihan samalla tavalla kuin mekin jo pystytään niitä luomaan, mutta ne on vain täysin eri tasolla kuin meidän, meidän, alukset ja ne on sitten joko ollut tosi pitkään matkalta tänne tai pääsee tänne nopeasti ja, ja niin kuin se on sitten siitäkin se, mitä yritetään selvittää siinä tapauksessa. Kyllä. Se, että siinä saataisiin joku ufo jotenkin kiinni ja sitten avattuu ja sitten siellä on kaksi vihreätä miestä, niin siihen mä en kyllä usko <laughs> ennen kuin mä näen ja ennen kuin joku sen todistaa. Joo. Niin, niin Mutta mut joku varmaan hybridimuoto siitä on, on, totta, jos ylipäänsä mikään tästä nyt on, on totta. Niin nimenomaan. Se pitää muistaa, että vaikka tämä on, niin, tämä on tavallaan seksikäs aihe ja aivot haluaa aina hypätä tuonne niin kuin uuteen tuntemattomaan, niin se skeptinen niin kuin mielentila pitää aina pitää mukana jollain tavalla ja pitää muistaa se perspektiivi siihen, että kuinka paljon me oikeasti tiedetään ja mitkä on ne oikeat kysymykset tässä niin kuin nykyhetkessä Kyllä. ennen kuin me voidaan tehdä johtopäätöksiä. Kyllä. Hei, mä haluan kysyä vielä äh, semmoista, että tota, onko jotain semmoista tai mikä on suusta semmoista, mistä keskustellaan tällä hetkellä tai, tai mikä on semmoisessa kuin mistä olisi ehkä syytä olla, olla skeptinen? Onko meillä jotain semmoisia keskusteluja tällä hetkellä käynnissä, jossa, josta me ei olla ehkä tarpeeksi skeptisiä? Itselle tulee ehkä mieleen, ja siitä on kyllä nostettu nyt aika paljon viime vuosina enemmän skeptisyyttä, on niin kuin sosiaalinen media ja sen vaikutus niin kuin meidän psyykkeeseen ja ylipäänsä meidän, meidän koko yhteiskuntaan, Joo. niin tämän tyyppisiä niin kuin isoja muutoksia, joita ei on, ehkä tajuta. Se on noussut esille, mutta... Ei mun mitään semmoista ilmeistä, mutta mä voisin kuitenkin heittää kryptovaluutat hmm. siihen, että, niin, että mä nyt tuossa keväällä vähän tutustuin aiheeseen ja ostinkin muutaman kolikon. Tuli aika paha semmoinen fear of missing out fiilis. Nyt, nyt ne on 50 prosenttia miinuksella, onneksi ei ole montaa sataa euroa siellä, siellä kiinni, Mut se on varmaan semmoinen niinku mielenkiintoinen kysymys siitä, että, niin, että miten tämmöinen digitaalinen raha ja vaihtoehtoiset rahajärjestelmät alkavat näkyä, vai alkaako ne näkyä loppujen lopuksi mitenkään, että mä itse olen vielä vähän niinku sillä kannalla, että se on tämmöinen kupla, mikä loppujen lopuksi puhkeaa tavallaan, kuin putoaa itteensä, että se ei, et se ei niinku siitä lähe sillä tapaa leviämään, miten moni kryptoista innostunut ajattelee. Sä et edes, Dennis, tiedä, minkälaisen Madon purkin sä on nyt avannut. <tos> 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 haluaisi <coughs> haluaisi te <coughs> tehdä <coughs> kahden tunnin jakson <tos> vielä. <tos> En, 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 tosiaan nyt tiedä itse <tri> <tri> mu tosi, tosi, tervettä. Ja, ja siis niin kuin, on on. Vaikka mä, on, mä olen, tota, jonkun verran perehtynyt aiheeseen ja sen ympärillä pyörin ja, ja näin, niin, niin, ehdottomasti siis todella hyvä, että aiheesta ollaan skeptisiä. Ja mm. sit pitääkin olla. Ja, ja niin ongelma tavallaan siinä koko, koko, hommassa on se, että sulla on niin Siinä menee vähän puurot ja vellit sekaisin helposti. Et, et siinä on niin, kuin niin monta ulottuvuutta jo tullut ja sulla on niin se fundamentaalinen teknologia, eli blockchain-teknologia, mm. joka on tosi mielenkiintoinen itsessään ja joka mahdollistaa tosi paljon ää, asioita, mutta on, joka on turha lähes kaikkeen loppupeleissä. Tällainen kuin näin. Ja sitten, sitten on niin kuin kryptovaluutat ja ne voi erotella niin kuin siihen, että sulla on niinku layer one tämmöiset asiat, mitä rakennettu, se on bitcoin ja ethereum, jotka on tämmöisiä mm. ja, ja sit sulla on niinku kaikkea tämmöistä niin tuttua shitcoinia, eli tämmöistä <laughs> niinku rahastusyritystä Joo. suurimmaksi osaksi. Sitten on myös paljon niinku varmasti ihan aitoja projekteja, jotka, jotka vaan vähän huonosti ja jossa ihmiset on vähän polttanut näppeensä. Mm. Uh, ja sitten sulla on niinku siihen päälle kaikkea semmoista muuta niin kuin DeFi, tai tämmöistä niinku decentralized financea, eli se, että saadaan pystyä niinku luomaan hajautettuja rahajärjestelmiä, ja sitten sulla on niinku NFT, jotka paisuu eikä isoksi kuplaksi, jotka on nyt tulossa niinku vähän takavasemmalta uudestaan, joita jota pystytään käyttämään. Sanoit, että olet tietosuoja-asiantuntija, niin esimerkiksi tietosuoja-asioissa NFT-teknologia on, on ilman, että asiantuntija, niin vaikuttaa ihan järkevältä ratkaisulta. Ja voi olla, että sitä ei tarvitse. taas, en tiedä tarpeeksi. Onko mä oikeassa, että niiden kolikoiden arvo perustuu siihen, että se kolikko on sivutuote jotain palvelua? Jo, Tuotetaan, että jos halutaan sitä palvelua käyttää, sulla pitää olla niitä kolikoita, Jolla sä ikään kuin maksat siitä palvelusta. Joo, eli niitä on, on tämmöisiä niin utility-tökkeneitä, joita niin kuin tavallaan pystyy käyttämään johonkin. Eli, eli tavallaan se perustuu sitten siihen, että rakennetaan joku palvelu, ää, videostriimauspalvelu tai, tai chattipalvelu tai sä haluat kuunnella podcastia, niin sä maksat sillä me voitaisiin tehdä futykoin, sit kaikkien pitäisi ostaa aika futykoin, ja sitten ne käyttää sitä futykoin, jolla ne pystyy kuuntelemaan tietyn määrän meidän jaksoja. Semmoista on yksi. Mutta sitten on, sit on niinku, esimerkiksi Bitcoin on ainoa niinku tämmöinen, jolla ei ole, niinku, silloin se on omalla niinku blockchain-teknologialla, ja sitten niinku, suoraan se koini liittyy niinku siihen. Että se ei sille, että sä ostat Bitcoinia tässä vaiheessa sen takia, että sä sitten voi tulevaisuudessa ostaa jotain. Toki siihenkin ollaan rakentamassa niinku, Uh, tämmöistä niin Lightning Network ja, ja, ja siitä paljon niin kuin puhutaan, että mi minkä päälle rakennetaan uusi internet, tämä Web 3.0-keskustelu mm. ja tarvitaanko ylipäänsä uusi internet, se on sitten se kysymys, mutta argumentti on, että tarvitaan niin kuin täysin hajautettu ja paljon turvallisempi internet ja mm. sitten on nyt se iso väittely, että tuleeko vai Bitcoinin päälle ja näin poispäin, mutta mut Bitcoinin niin kuin idea on se, että, että jos ei mitään muuta, niin, niin se on niin kuin digitaalinen um, tavallaan niin arvon säilyttäjä. Ja sitten totta kai eka argumentti on, että eihän se mikä arvon säilyttäjä ole, että olet se nähnyt, miten se heiluu. Ja nimenomaan se, se bettä, se, niin se sä sijoitat bitcoinin sen takia, tai, niin kuin, tai, pitäisi ehkä sijoittaa siihen sen takia, että sä luulet, että se joskus tulevaisuudessa on digitaalinen – Mm -hmm. niin kuin kulta, eli arvonsäilyttäjä. Ja kun päästään lähemmäs sitä maksimimäärää bitcoineja, mitä, mitä, tulee olemaan, mikä me tiedetään, että se on, niin sitten se hinnan heilunta ja että tulee käytännössä loppumaan. Tai se, se hajonta tulee olemaan tosi paljon pienempi kuin nyt. Mutta matka sinne tulee olla erittäin tuskainen. Ja, ja tämä on nyt se kysymys on tavallaan sit siinä se, että bitcoinin arvo perustuu pelkästään käyttäjämääriin ja siihen niin kuin verkostovaikutukseen. Ja se, se niin kuin ajatus on siinä se, että niin kuin internet, internetin arvo perustuu siihen, että meillä on miljardia käyttäjiä samalla tavalla. älypuhelimien arvo perustuu siihen, että meillä kaikilla on sellainen. Samalla tavalla, samalla tavalla sosiaalisen media-arvo tai chattipalvelun arvo tulee pelkästään siitä, miten paljon siinä on käyttäjiä. Ja samalla Euro. Ei, ja lopp, niin, siis kaikki rahajärjestelmät perustuu myös verkostovaikutuksiin. Jos mä oon ainoa, joka haluaa maksaa eurolla, plus niin väkivalta se on Plus väkivaltamonopoli. <laughs> niin, plus väkivaltamonopoli. Niin. Uh, ja, ja, tää on niinku se iso, iso keskustelu, joka käydään. Ja tää on älyttömän mielenkiintoinen keskustelu. Mm. Mä oon, mä on niinku, pitkällä aikavälillä mä uskon, että on tarpeeksi monta paikkaa maailmassa, jotka tarvii tämän tyyppisiä ratkaisuja, että se runotaan läpi. Mutta seurat kaksi, kolme vuotta on varmaan ne kriittisimmät, että mikä mm. on se adoptioaste, joka saadaan siihen teknologiaan ja miten kovaa se pystytään reguloimaan pois sillä aikaa vai pystytäänkö enää. Ja, se on ihan mahdollista, että se pystytään reguloimaan niin kuoliaaksi, mutta mut ne pitää ehkä just nämä Öö, ne pitää erottaa eri teknologioihin ja eri käyttötarkoituksiin, kyllä, eli kyllä. niistä ei pysty enää puhua sanalla krypto, ja se on ehkä semmoinen yksi, mikä häiritsee mua siinä niin valtamediakeskustelussa, mm. että puhutaan vaan niin yhdestä könttäasiasta. asiasta. Joo, joo. Se on varmaan noin, niin, ja tässäkin syypäänä osaksi sitten YouTube, joka on täynnä kanavia, missä Joo. niin kutsutut kryptoasiantuntijat kertovat, miten asia on, ja kun mä sitä aloin seuraamaan, niin mä huomasin, että oli tämmöisiä niin asioita, mitä on kopioitu jostain niin kuin talouskeskustelusta ja sijoitusfoorumeista, kun alkoi olla tämmöisiä tavoitehintoja, Joo. Et Ethereumin tavoitehinta on 4000, sitten joku toinen sanoi, ei kun mulla se on 5000. Miten sä oot laskenut sen? Itestä kuulosti, että ne on ihan vain heitelty, että ihmiset ei ole oikeasti ehkä edes hiffannut sitä, että mikä on tavoitehinta. Kyllä. Sen pitäisi katsoa siitä, että mikä on se palvelu, mitä Ethereum tuottaa, mikä on yritysten halu maksaa siitä palvelusta, mikä on se kyky tuottaa niitä, niitä koineja lisää, että niitä tarvitaan siihen palveluiden käyttöön ja siitä jollain tavalla laskee se. Ja tämän hetkistä arvoa, kun katsoo, niin se 5000 on aika yläkatti. Niin ja siis se on hauskoja memejä vaikka siitä niin hinnan määrityksestä, missä sanotaan, että tänään on pohjoinen tuuli, mun kissan nimi on Roger ja mä söin pastaa, Eli sen takia mun Bitcoin-hinta on 600 tonnia. Et se, on, <coughs> se, on niinku, se on vähän niinku tällä tasolla usein nimenomaan <coughs> ne analyysit. Sitten on, sitten on, ehkä jotain malleja ja ongelmahan on, että se on tosi uusi asset class, niin ihan uusi, uusi mm -hmm. tuota, se on kymmenen vuotta vanha tässä vaiheessa ja, ja tuota, sitä on vaikea. Sulla on niin tietty alkaa syntyä, mm -hmm. sulla alkaa tiettyjä mm -hmm. kaavoja ja, ja niin kuin, ä, tapoja niin kuin määrittää ja, ja analysoida sitä tulee. Mutta kukaan ei voi tiedä, kun sulla on, tietää, kun se on kymmenen vuoden niin tä, tai, tai niin kaava, että miltä seuraavat kymmenen vuotta näyttää. Mm -hmm. Onko tämä jonkun alkavan trendin... Niin kuin, tai onko tämä niin pitkän kaavan joku alku vai onko tämä oikeasti jo, jo niin kuin, äm, semmoinen asia, mikä tulee toistuu seuraavaksi 20 Sitähän ei voi kukaan vielä tietää, koska ei. meillä ei ole niin kovia fundamentteja siinä pohjalla. Et, et sitten vielä on... niin kuin tartun tuohon, kun sanoit, että bitcoin on tämmöinen digitaalinen kulta, niin mä itse kyllä argumentoisin, että se on nimenomaan enemmänkin niin kuin spekulantin, niin kuin spekulaation kohde. Ja itse kiinnostava kysymys on tuossa se, että mikä on se kiinnostus bitcoiniin siinä kohtaa, sille ei olekaan enää hirveitä tuotto-odotuksia. Niin kuin kullalle mm. ei ole. Jos, sä jos sä ostat kultaa sadalla tonnilla, niin sä et sillä oletuksella, että kohta olen miljonääri. Vaan sillä oletuksella, että mä saan kymmenen vuoden päästä 110 tonnia siitä. Kyllä, se on vakaa. Ja mm. vakaa ja se on niinku inflaatiosuoja, kullan niin perimmäinen tarkoitus ja stabilisaattori siihen omaan niinku portfolioon. Mm. Ja, ja pitkän päälle se on se, mikä tulee olemaan syy, miksi ihmiset ostaa bitcoinia tulevaisuudessa, mitä mä luulen näin. Ää, ja matkaa sinne, se on ehdottomasti spekulaation kohde. Mm. Ja, ja, ja tota, mutta se, ta se vaatii matkaa sinne tarpeeksi monta ihmistä, jotka uskoo siihen, että se voi olla, ja tarpeeksi se on verkossa, että se voi saavuttaa sen Kyllä. lopputarkoituksensa, koska muuten se ei ikinä pääse sinne. Ja samoin kuin mielestä, että itse tämä kryptokeskustelu on herättänyt, Positiivisella tavalla myöskin semmos pohdintaa siitä, että mikä, et mikä rahan järjestelmä, järjestelmä meillä nyt on, koska mä en itse muista, että oltaisiin hirveästi keskusteltu myöskin meidän niin kuin nykyisestä keskuspankkirahasta, sen luonteesta, sen, sen järkevyydestä. että Onhan nyt ollut tämmöistä niin myös skeptikkopiireissä, että niin rommarikeskustelu, että kohta kaikki romahtaa. Epäilen tätä kaikkea, siksi kaikki romahtaa. Mutta nyt sitä ehkä myöskin on vähän niin kuin on syntynyt joku vertaus. että Se vertaus ei olekaan enää Neuvostoliitto, mikä oli, mikä oli se, se vanha vertaus, että on ä, suunnittelmatalous, että se on huono juttu. Mutta nyt meillä onkin jotenkin tämmöinen niinku täysin vapaa järjestelmä, missä kaikki määräytyy pelkästään kysynnän ja, ja tarjonnan perusteella ilman minkälaista ohjauskorkoa tai mitä tämmö, tämmöisiä instrumentteja, niin kyllä tuossa on keskusteltavaa. On, joo joo, ja, ja niin kun, jos ei mitään muuta, niin, niin, se haastaa nykyisen järjestelmän. Ja musta kaikkein niin hauskinta on se, että valtiot tällä hetkellä on aika bitcoin- tai kryptoskeptisiä, mutta sitten kuitenkin ne kaikki juoksee kilpaa tällä hetkellä luomaan omia digitaalisia ää, dollareita, euroja ja juaneja. Ja, ja, se, se kertoo mulle vaan sen, että – A, keskuspankin ei tarvitse luoda digitaalista rahaa, koska raha on jo digitaalista, niin tässä on jotain ihan muuta tekeillä tällä hetkellä, eli halutaan ottaa tietenkin sitä markkinaosuutta, koska kyllähän niin kuin rahajärjestelmä, tai rahajärjestelmän keskittyminen on yksi ää, valtion niin kuin, tärkeimpiä Ää, se ja valtamonopoli plus ehkä niin kuin ihan muutamat muut, että sä saat säätää lakeja. Ja kyllä, niin EU-tasollakin tietenkin vähän pelottaa se, että sieltä tulisi joku keskuspankki Euro ja, ja sitten pikkuhiljaa, että mitä käy niin kuin kaupallisille pankeille. Ja, ja jos EUlle tulee verotusoikeus ja, ja keskuspankki näkee, mihin mä käytän kaikki mun digitaaliset eurot, niin kyllä niin kuin yksityisyyden suoja alkaa olla aika, aika niin kuin pienessä siinä vaiheessa. Tässä on tämmöisiä, niin kuin, ne voi olla vähän dystoppisia ja se voi olla, että ei mm. näin käy, mutta kyllä se herättää tämmöistä keskustelua kun se vaihtoehto on se, että valtio saa vähemmän insighttia siihen, mihin mä käytän mun rahaa, jos mä käytän esimerkiksi tämmöistä niin valtiosta riippumatonta valuuttaa. Niin mm. tietenkin eihän niin kuin, mikään valtio siitä hirveän innoissaan, jos katsoo, ei, mitä me ei. ollaan rakennettu niin kuin, verotuk tai verotuksessa ja kaikkea, mitä niin kuin ollaan rakennettu yhteiskunta. Niin. tämä on, tää on niin todella mielenkiintoinen vuosikymmenen meidän rahajärjestelmälle ja mä uskon, että ne pystyy elämään rinta rinnan. Kysymys on vaan se, että että tota, pystyykö valtio tappamaan tämän, tämän enää tässä vaiheessa? Itse en luule, että pystyy, ja siksi mä oon siinä kiinni, mutta voi olla, että ne pystyy, ja sitten mä olin väärässä. Ja se on ihan ok, sekin. Mut no niin, näin. sä sanoit, että tämä pitää olla tunnin jakso, että sanoit krypto, ja tämä oli tunti 20. ei, <tustella> mutta ei kukaan varoittaa tämän oli... mua. Ei, mutta ei, mutta tämä tosi hyvä, tosi koska, mielenkiintoista. niin koska niin, nimenomaan tämän tyyppistä keskustelua ehkä niin, niin tähän siitä kaipaisinkin. Että ihan niin kun että mistä on oikeastaan kyse. Niin. Ja itse mä oon ollut kyllä ilahtunut siitä, että mun mielestä viime aikoina siitä on alettu vähän keskustelemaan. Varmaan just tämän tämmöisen niin meemisijoittamisen myötä se on sitten noussut paljon vahvemmin esille ja sillä, ja sillä tapaa myös perinteinen media on siihen tarttunut, että hei, tämähän on oikea juttu, missä tehdään paljon rahaa ja myöskin hävitään paljon rahaa, että mistä se on kyse. Kyllä. Joo, nimenomaan sitä keskustelua tarvitaan lisää ja ymmärrystä siihen ja sitten jokainen voi tehdä mun mielestä omassa päätöksensä siitä, että mihin tässä uskoo, mutta se, se tämänhetkinen keskustelu siitä ja tietämys siitä ja argument siitä on, on, on mun mielestä kaikki aika köyhiä ja yksipuolisia mm. ja mun mielestä valtamedia ei ole tehnyt kotiläksensä tämän asian suhteen, niin se voi myös olla sen takia, että, että heitä ei valistettu tarpeeksi vielä siitä, mistä on kyse, mutta käytetään aika samoja argumentteja ja, ja tosi paljon vanhaa tietoa ää, ja, ja niin tämä on ollut mielenkiintoinen ää, asia itselle, kun tähän asiaan on perehtynyt ja sitten lukee semmoisia lehtiä, mitä itse arvostaa joka viikko, mä Wiredi, The Economistia, tämmöisiä, jotka mun mielestä on, on laadukkaita, hyviä lehtiä, jotka on aika aallonharjalla. Ja se analyysi tästä kryptohommasta on niin, niin totaalisen pielessä sielläkin, että se, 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 pistää mut kyseenalaistamaan kaiken muunkin sen lehden sisällön. Ja ehkä tämä on ollut mun sellainen hyvä skeptikko, skeptikko, herääminen sen kautta, että johonkin, enkä mä tiedä kryptos läheskään tarpeeksi, että mä voisin kutsua itseäni mitenkään asiantuntijaksi. mutta tiedän tarpeeksi, niin mä pystyn ainakin sanoa, että toiminta tuossa lukee, niin ei pidä mitenkään paikkaansa. tuo on hyvä pointti, Yleensä kun johonkin aiheeseen perehtyy, niin huomaat päivälehdet varsinkin, että siellä on valtavasti virheitä. Ja se johtuu siitä, että toimittajahan ei ole mikään asiantuntija. Se on, se on henkilö, joka osaa kirjoittaa juttuja, tiivistää niitä ja välittää sen ytimen sieltä. Että se menee nyt oikein, riittävän oikein. Mutta siellähän voidaan sekoittaa auton osia. ja astronomian jutuissa voi mennä tähdet ja planeetat sekaisin. Mutta se pääjuttu, että avaruus on iso, yleensä saadaan <laughs> kyllä välitettyä. Niin, kyllä. Just, just näin. Tämä on tosi hyvä pointti, me ollaan puhuttu sen niin ja se kun tiedettä popularisoidaan, niin, niin siinä menee tosi usein niin kuin yksityiskohdat sekaisin. Ja taas niihin faktoihin, niitä faktoja voi osoittaa sormella ja sanoa, että kato, tämähän on ihan pielestä, kun tässä on tämä pieni virhe. Mutta ei se tietenkään tarkoita, että se tiedä tai se suuri kuva siitä, että sä voit osoittaa, osoittaa yhden faktalla jonkun ihan toisen narratiivin, kuin mikä se totuus sen artikkelin takana oikeasti on. Kyllä. Se on just näin. Mutta hei, kiitos tosi paljon kun pääsit. Oli kiva, kiva äh, tuota, keskustella ja taas laidasta laitaan päästiin tässäkin jaksossa. Kyllä, kiitoksia kutsusta. Tämä oli kyllä mukava ihan mielellään tälle loman välissä vähän lämm, lämmitellään tässäkin aiheessa. <laughs> Kyllä. Ja hei, kiitos kaikille katsojille, kuuntelijoille. Kertokaa, että otteko Bitcoin vai Ethereum kämpissä vai, vai <laughs> sitä mieltä, että kryptoja ei ole olemassa enää kahden vuoden päästä. Niin palataan ensi jaksossa. Moi moi. Ja YouTube, älkää bännätkö tätä kanavaa, koska puhuttiin kryptoista. Moi moi. Moi moi. Kiitos. Hei hei.